Seuraavaksi kuulemme alustuksen siitä, miten tämä uusi tiedonhallintalaki sitten mahdollisesti tulee vaikuttamaan kunta- tai kaupunkitasolla. Ja siitä meillä on kertomassa Helsingin kaupungin arkistotarkastaja Elina Valtari ja projektipäällikkö Pasi Rautio. Ja ajattelin, että he saavat kertoa itse, miten aikovat tämän duetton esittää. Olkaa hyvä. Joo, kiitos. Me tosiaan tullaan Pasin kanssa Helsingin kaupungilta. Minä tulen Helsingin kaupungin tiedonhallintayksiköstä, joka ei siis ole tiedonhallintayksikkö, vaan ymmärrätte, mä luulen, että niin Suomessa tämä sali on se, joka ymmärtää tämän vitsin. Ja sitten Pasi tulee mentaalisesta rakenteesta, joka on muutostoimisto. Ja oot sitten niin datan kanssa tekemisen. Pasi varmaan kertoo sitten omista tekemisistään vähän myöhemmin. Ja me kerrotaan teille nyt sitten, että miten me ollaan Helsingin kaupungilla lähdetty valmistautumaan tiedonhallintalain voimaantuloon. Ja korostaisin, että tämä on nyt siis Helsingin kaupungin tapa. Voitte ottaa tästä vinkkejä tai voitte todeta, että ei missään nimessä meillä noin. Eli tämä on vaan, että miten me olemme tämän lähteneet etenemään tiedonhallintalain kanssa, koska miten me saamme tämän homman haltuumme. Ja ennen jokaista esitystä on tämä organisaatiokaavio. Ja tässä nyt näette, että minkälaisesta organisaatiosta me tulemme. Että Helsingin kaupungilla on virastoja, liikelaitoksia ja 4 toimialaa. Ja meillä on taustalla 2017 iso organisaatiouudistus, jossa 34 itsenäistä hallintokuntaa yhdistettiin tähän uuteen organisaatioon. Ja tämä on selkeyttänyt jonkun verran meidän toimintaa, että on niin kuin isompia yksiköitä eikä niin paljon itsenäisiä tekijöitä, mutta toisaalta 2017 on vielä aika lähellä ja kaupungin organisaatiossa ehkä pikkasen vielä tietyt toiminnot hakee paikkaansa tämän organisaatiouudistuksen jälkeen. Mutta tämä organisaatiouudistuksen yksi lopputulema esimerkiksi se, että sen jälkeen Helsingin kaupunki määriteltiin, että se on yksi arkiston muodostaja. Eli tämä tiedonhallintalaista tuleva tiedonhallintayksikkö määritelmä on tavallaan meille suhteellisen helppo ottaa käyttöön, koska tätä ajatustyötä on tehty jo vuonna 2017. Mut sitten vähän määristä. Eli mitä meillä on edessämme? Helsingin kaupunki on Suomen suurin työnantaja. Meillä on noin 38 000 työntekijää. Eli meillä on noin 38 000 potentiaalisesti tiedonhallintaan koulutettavaa henkilöä. Meillä on tällä hetkellä meidän tiedonohjaussuunnitelmassa noin 703 käsittelyprosessia, joka kertoo ehkä myös siitä toiminnan laajuudesta. Meidän palvelurekisterissä on tunnistettuja palveluita 749. Ja pyytäisin huomaamaan, että nämä luvut ei siis täsmää tämän meidän tehtäväluokittelu ja palvelujen määritelmä. Eli meillä on tämmöistä mappaustyötä sitten edessämme siinä, että miten määritellään palveluja, miten määritellään tiedonohjauksessa kuvatut tehtävät. Ja mä luulen, että tämäkin on aika tämmöinen kylmä luku. Kaupungilla on tietojärjestelmiä 750-950, riippuen miten tietojärjestelmää määritellään. Ja mä olen jostain ottanut tämmöisen kauniin pyöreän luvun 888. Siinä on aika paljon tietojärjestelmiä, joissa pitää ottaa huomioon nämä tiedonhallintalain vaatimukset. Meillä on aika paljon tekemistä. Tietovarantoja en ole tähän laskenut, koska se riippuu määrittelystä. Ja oikeastaan, miten meillä Helsingin kaupungilla, mistä tämä kaikki lähtee, niin tämä lähtee määrittelystä, jotta me niin kuin määritellään harmonisesti ja yhdenmukaisesti näitä asioita, joista me puhutaan. Eli kun puhutaan tietovarannosta, niin voidaan varmistua siitä, että puhutaan samoista asioista. Eikä niin, että meidän kasvatuksen ja koulutuksen toimialan tietovarannot on vähän erilaisia kuin kaupunkiympäristön tietovarannot, vaan nämä olisi yhteismitallisia.
Ja ihan konkreettisesti me lähdettiin tähän tiedonhallintalakiin voimaan tuloon valmistautumaan niin, että me kaupungille perustettiin työryhmä. Ja tämä tiedonhallintalain voimaantuloon varautuminen on meidän kaupungin kanslian yksi tämän vuoden kärkitoimenpiteitä. Ja meidän työryhmässä on puheenjohtajana tiedonhallintapäällikkö Jussi Jääskeläinen, joka löytyy myös täältä, että jos haluatte Jussilta kysyä meidän toiminnasta, niin sitä vaan. Sitten varapuheenjohtajana toimii Pasi, joka kertoo teille kohta myöhemmin. Mä itse toimin tässä työryhmässä sihteerinä. Mut sen lisäksi meillä on aika monialainen edustajusta mukana tässä työryhmässä, eli ollaan pyritty siihen, että tiedonhallintalakia tai tiedonhallintalainsäädäntöä katsotaan kokonaisuutena. Eli tämä ei ole tietohallinnon asia, tämä ei ole asiakirjahallinnon asia, tämä ei ole pelkästään tietosuojan asia. Eli toimitaan yhdessä ja sen takia me tarvitaan laajaa ammattiosaamista. Ja Helsingin kaupungilla toki se on hyvä, että kun meillä on se 38 000 työntekijää, niin meillä löytyy erittäin hyvät asiantuntijat. Ja tämä meidän työryhmän työskentely on konkretisoitunut sille, että meidän on tarkoitus määrittää tämän syksyn aikana tiedonhallintaan liittyvät vastuut. Ja niin kuin täällä on korostettu, niin näiden vastuuden määrittelyillä ei ole siirtymäsäännöksiä ja niiden täytyy olla ensi vuoden alussa valmiita. Ja näitä vastuita ollaan kaupungilla tunnistettu, mutta tämä määrittely on aika työlästä, koska osittain ne vastuut on uusia ja niille ei löydy ehkä semmoista luontevaa paikkaa organisaatiossa ja täytyy käydä keskustelua. Eli Helsingin kaupunki on liian iso organisaatio, jotta voitaisiin määritellä, että yhdellä viranhaltijalla olisi kaikki nämä tiedonhallintalainsäädäntöön liittyvät vastuut, koska sellaista asiantuntijaa ei ole olemassa. Tai jos on, niin saatte vinkata, olemme kiinnostuneita. Ja me ollaan nyt lokakuun loppuun mennessä, eli tänään, niin meillä on ollut työryhmässä deadline sille, että määritellään, mihin toimenpiteisiin pitää ryhtyä, jotta tähän tiedonhallintalain mukaiseen toimintaan voidaan näiden siirtymäsäännösten puitteissa me lähteä. Ja me ollaan tämmöisiä toimenpiteitä saatukin määriteltyä, ja niille on laskettu kustannusarviot, jotta osataan varautua niihin. Ja tämä on myös semmoinen, mikä kannattaa teidän omissa organisaatioissanne ottaa huomioon, eli tämä tiedonhallintalain voimaantulo vaatii resursseja. Sitä, että se vähintäänkin tarvii sen, että niin kuin omia resursseja kiinnitetään siihen. Todennäköisesti saattaa vaatia myös ulkopuolisia konsultteja tai muita palveluntarjoajia. Ja se tulee aiheuttaa myös kustannuksia teidän tietojärjestelmiin. Eli tämä kannattaa pitää mielessä. Mikään hyvä ei tule ilmaiseksi. Ja miten me ollaan täällä tiedonhallintalakityöryhmässä kaupungilla toimittu, niin me ollaan sitten jakanut aina tarpeen mukaan pienempiin alatyöryhmiin, jossa on sitten määritelty näitä kulloinkin ryhmälle asetettuja kysymyksiä ja sitten esitetty niitä tälle isommalle ryhmälle. Tämä saattaa tuntua vähän byrokraattiselta, mutta meitä on niin paljon ja meidän täytyy ottaa niin monenlaisia eri näkemyksiä huomioon, että tämä on tavallaan Helsingin kaupungille hyvin toimiva tapa. Ja Helsingin kaupungille myös toimiva tapa on siinä mielessä, että jotta meillä säilyy tämä hyvä keskusteluyhteys eri toimijoiden kanssa jälkeenkin päin, niin ollaan hahmoteltu, että me tarvitaan tiedonhallintalainsäädäntöön liittyen tavallaan säännöllisempää yhteistyötä kaupungin eri toimijoiden välillä. Et varmaan kaikille asiakirjahallinnossa työskenteleville on tuttua se, että tulee tietoa jostain hankkeesta, jota joku on puuhannut jossain, ja itse asiassa se olisi semmoinen, missä asiakirjahallinnon ammattilaista olisi hyvä olla mukana, niin tämmöisillä koordinoiduilla työryhmillä pyritään sitten siihen, että kaikkien näkemykset tulee huomioiduksi. Ja sama myös toisinpäin, että jotta me ei sitten asiakirjahallinnossa tehdä asioita, jotka joku muu on jo tehnyt jossain toisella. Mutta miten me ollaan käytännössä sitten lähdetty tätä tekemään, niin nykytilan kartoitus. Koska meillä tämä nykytila on niin laaja, niin tässä ihan pelkästään tämän kartoitustyön osalta meillä tulee menemään aika paljon aikaa. Meillä on siitä hyvä tilanne, että meillä on Helsingin kaupungin tiedonohjaussuunnitelma valmistumassa tämän vuoden aikana, eli meillä on aika hyvä pohja,
jo olemassa, mutta sitten paljon muita asioita on vielä vähän niin kuin työn alla ja tehtävänä. Ja tässä on tänäänkin puhuttu paljon näistä eri kuvauksista, ja se on myös meillä yksi määritelmä, että miten me saadaan tiedonohjaussuunnitelmat, miten me saadaan kokonaisarkkitehtuurikuvaukset, miten me saadaan meidän palvelurekisterikuvaukset kaikki toimimaan yhtenä kokonaisuutena. Ja se on tällä hetkellä semmoinen villiväkkyrä päässä, että tavallaan, jotta saadaan nämä yhtymäpisteet kuvattua, niin meidän täytyy löytää joku viisasten kivi. Kyllä me se saadaan tehtyä, mutta tämä on tätä nykytilakartoittamista, joka meillä on nyt käynnissä. Mut helppoa se ei tosiaan ole, että koska meillä on iso organisaatio, niin meidän täytyy ottaa paljon huomioon. Ja just tämä, että meillä oli 2017 organisaatiouudistus ja meillä on tällä hetkelläkin käynnissä organisaatiouudistus. Vain muutos on pysyvää, niin tavallaan sitten se, että saadaan nämä vastuut määriteltyä niin, että ne vastaa sitä meidän organisaatiorakennetta, jotta me löydetään sille vastuulle se vastuunkantaja. Ja töitä meillä on tehtävänä paljon, johtuen just siitä, että esimerkiksi tämä kokonaisarkkitehtuurikuvaukset kaupungilla on aika alkutaipaleella osittain. Osittain ne on erittäin hyvällä mallilla, mutta paljon vielä tekemättä. Ja tämä tiedonhallintamalli, me ollaan sitä paljon käyty läpi, että miten me saadaan se maali. Ja Helsingin kaupungille, niin tämä muutama vuoden siirtymäaika, niin meillä on jo ihan todella kiire. Meillä on niin paljon kuvattavaa sisältöä, että meidän täytyy edetä tässä. Ja se, että kansallisia suosituksia on tulossa, niin ei ole oikein mahdollisuutta jäädä odottamaan niitä, vaan meidän on niin kuin parhaaksi katsomammalla tavalla vietävä tätä eteenpäin. Ja priorisoitava se niin, että tehdään ne, mitä täytyy tehdä alkuun ja sitten muut niin toiminnan lähtökohdista. Ja yksi, mikä meidän niin kuin tällä hetkellä varmaan on sellainen, mikä meidän niin kuin tämän vuoden aikana pitää saada ratkaistua, niin erilaiset käsitteet ja määritellä ne niin, että me toimitaan yhdenmukaisesti, että tässä oli aiemmin jo puhuttiin tästä tietovarannon käsitteestä, eli mitkä ovat Helsingin kaupungin tietovarantoja. Mut sen lisäksi ollaan painettu aika tämmöisissä syvissä vesissä sen kanssa, että mikä on asia. Mikä on asiarekisteri ja mikä on palvelu. Et jos jollain organisaatiolla on näihin hyvät määritelmät, niin mielellään kuullaan niitä. Et mitä meilläkin on kaupungilla tavallaan vähän, mikä on sitä meidän korjausvelkaa, niin aiemmin esimerkiksi asiarekisterit on kuvattu tietojärjestelmäkohtaisesti. Ja nyt meidän on tavoite siinä, että me pystyttäisiin kuvaamaan näitä loogisina kokonaisuuksina, loogisena asiarekisterinä, eikä sillä lailla, että mitä sattuu missäkin purkissa milloin olemaan. Ja siinä meillä on paljon kartoitustyötä, koska tietysti näiden tietojärjestelmäpurkkien lisäksi meillä on organisaatiossa toimijoita, joilla on nahkaselkäiset vihkot siellä toimistossa, joihin merkitään asiarekisteritietoja, eli meidän täytyy saada nämäkin kiinni. Mutta vaikka tekemistä on, niin ollaan niin kuin hyvillä mielin eteenpäin, että tavallaan tämä, että me saadaan nyt nämä kaikki tiedonhallintaa koskeva sääntely yhteen ja pystytään hallitsemaan niitä kaupungilla yhdessä. Ja tässä korostaisin sitä, että nyt en puhu pelkästään tiedonhallintalaista, vaan ylipäätään tähän tiedonhallintaan liittyvästä lainsäädännöstä. Eli ei kannata liikaa jumittua nyt sitten yhteen lakiin, vaan katso tätä kokonaisuutena, jotta tämä tulee tehtyä fiksusti loppuun asti. Ja tämä, että nämä vastuut tulee määriteltyä, niin on äärimmäisen hyvä. Koska meilläkin niin kuin asiakirjahallinnon professio on muuttunut ja ollaan mennyt tavallaan paljon kohti tietohallintoa, niin nyt saadaan sitten tavallaan määriteltyä ne, että mitä esimerkiksi asiakirjahallinto tekee ja mitä tekee tietohallinto. Ja yhteen toimivuus on aina hyvä, samoin sähköinen tiedonhallinta. Ja Pasi kertoo sitten, jatkaa data-asioilla. Kiitos. Elikkä minä olen Pasi Rautio Helsingin kaupungilta. Ja Elena viittasi mun mentaaliseen organisaatioon. Se johtuu siitä, että meillä on uusi digitalisaatiosuunnitelma Helsingin kaupungilla, ja sitä sen toimeenpanoa varten muodostettiin niin sanottu muutostoimisto,
jota ei ole oikeasti paperilla olemassa, mutta se on mentaalisesti olemassa. Eli tulen siis siitä. Ja meidän suunnitelma on aika laaja, ja siellä on tämmöinen kokonaisuus kuin datatekoälyn robotisaatio, ja se on se vastuualue, mistä minä tällä hetkellä vastaan. Ja mä lähden ehkä tässä esityksessä vähän kauempaa ylätasolta, sitten mä palaan takaisin tuonne tiedonhallintalakiin ja siihen, mitä se oikeasti tarkoittaa. Mutta meillä on strategiassa lukee lähtökohtaisesti jo se, että me ollaan maailman toimivin ja parhaiten digitalisaatiota hyödyntävä kaupunki. No se asettaa aikamoisen tavoitetilan siitä, että miten kaupungin pitäisi sitten jatkossa tulevaisuudessa toimia. Ja siellä on myös määritetty se, että meidän toimintamalli perustuu mahdollisimman suureen avoimuuteen ja läpinäkyvyyteen. Ja kaikki tämä, mitä tiedonhallintalakikin määrittää, niin me pitäisi tehdä se avoimesti ja niin, että ihmiset pystyisivät oikeasti myös näkemään sen meidän toiminnan. Mutta sitten siellä on myös data-analytiikkaan liittyviä asioita ja tekoälyn ja robotisaation hyödyntämiseen liittyviä tavoitteita. Ja jos me lähdetään siitä, että mitä tämmöinen toimiva kaupunki ylipäänsä niin kuin tarkoittaa, niin sehän tarkoittaa eri ihmisille erilaisia asioita. Ja oli se sitten turisti, oli se sitten kaupungin asukas tai työntekijä, niin kyllä se yleensä tarkoittaa sitä, että asiat toimii mahdollisimman sujuvasti ja helposti. Ja se lähtee sitten siitä, että nämä palvelut toteutettaisiin oikeaan aikaan silloin, kun niitä tarvitaan. Ne tavoittaa ne oikeat ihmiset ja me voitaisiin tehdä se jopa proaktiivisesti. Ja me on lähdetty tekemään tähän meidän digisuunnitelmaan tämmöistä 6 tavoitetta. Ja siellä on tämmöiset asiakaslähtöiset tavoitteet. Eli ensimmäisenä on proaktiivinen ja kohdentu asiakkaan palveleminen. Ja sehän tarkoittaa yksinkertaisimmillaan sitä, että jos meidän asiakas tarvii palvelua, niin hänen ei tarvitsisi edes hakea sitä palvelua, vaan se tarjottaisi hänelle jo ennalta, kun me tiedetään, että se palvelutarve aktivoituu. Ja tässä tuleekin sitten se kaikista kinkkisin kysymys. Miten me tiedetään se, milloin se palvelutarve aktivoituu? Mutta sitten on myös toinen, että kaupunkilainen voi itse vaikuttaa siihen, miten hänestä kerättyä dataa hyödynnetään. Maailmalla pyörii tällä hetkellä tämmöinen MyData-periaatteet, eli työntekijä tai siis asiakas voi itse luvittaa sen datan käyttämistä. Ja siihen me tarvitaan sitä datan hallintaa, että miten se data hallitaan meidän organisaatiossa. Ja sitten automaatio on aika itsestään selvää. Ja jos mennään sitten tuonne tiedolla johtamisen puolelle, niin me pyritään olemaan datavetoinen kaupunki, että me tehtäisiin kaikki meidän päätökset myös dataan pohjautuen. Kaupungilla on pitkä historia siitä, että me on tehty päätökset tietoon perustuen. Ei niitä intuitiivisesti ole koskaan tehty. Mutta nyt me voitaisiin hyödyntää myös data-analytiikkaa, niin että se olisi visuaalisesti helpommin ymmärrettävissä ne kaikki vaikutukset. Sitten on digitaalinen kaksonen, jos meillä on kaupungista 3D-malli, niin miten sitten kuntalaisesta? Sitä voitaisiin hyödyntää myös sote-palveluissa. Ja sitten on alustatalouden mahdollisuuksia myös. Tässä näkyy tämä meidän hieno digisuunnitelma, 100 sivua dokumenttia tiivistettynä yhteen slaidiin. Mutta siellä niin kuin näkyy lähinnä toi sinisellä ympyröity kohta, niin siellä on datatrackille kuuluva datastrategia. Ja sitten siellä on myös semmoinen kohta kuin datan ja tekoälyn eettiset periaatteet. Siellä lounaan jälkeen esityksessä viitattiinkin tähän eettisiin periaatteisiin ja tiedonkäytön etiikkaan. Ja tämä on aika oleellista, jos me halutaan tarjota proaktiivisesti näitä palveluita tekoälyn pohjautuen. Me pitää myös turvata se, että se on eettistä se meidän datan hyödyntäminen. Me ei yhdistetä vääränlaisia datoja, mikä ei ole eettistä. Ja meidän pitää olla myös näkyviä sille kuntalaisille, että miten ja mitä dataa me yhdistetään. Ja kaiken keskiössä on se luottamus, mikä on julkishallintoja kohtaan, että me myös ylläpidetään jatkossa sitä. Mutta sitten siellä on toi datastrategia, mistä käyn ihan vähän lisää tarkemmin. Ja sitten meillä on myös tämmöinen data-alustat. Siinä lounan jälkeen myös viitattiin siihen, että jos me saataisiin kaikki dataa yhteen jotenkin hirveän kätevästi, että sitä voisi tutkia tai hyödyntää ja myös tallentaa. Meidän on tarkoitus saada yhdistettyä näitä datoja yhteen. Jos meillä on se vähän 900 tietojärjestelmä, se data on aika hajautunut vähän joka puolelle ja sitä ei ole kovin helppoa hallita millään tavalla. Saatikaan sitten, jos me halutaan käyttää sitä hyväksiä prosesseissa tai palveluissa, niin se on aika siiloutunutta.
Ja jatkossa me pyritään saamaan ne yhdelle alustalle niin, että me voitaisiin oikeasti hyödyntää niitä datoja paljon helpommin meidän palveluissa. Mutta sitten jos me katsotaan sitä itse datastrategiaa, niin me on pakko muodostaa se hyödyntämisen visio, että miten me aiotaan dataa jatkossa hyödyntää. Minkälainen on sellainen datakeskeinen kaupunki? Miten ylipäänsä sellainen kaupunki voi toimia? Mutta sitten nämä käsitteiden määrittelyt. Jos meillä on tiedonohjaussuunnitelma, missä puhutaan tietyillä termeillä asioista, sitten meillä on data-ihmiset, data-analyytikot, sitten meillä on tutkimus- ja tilastot-yksikkö, sitten meillä on näitä koodareita, projektipäälliköitä, niin näiden kieli ei välttämättä ole kovin yhteen toimivaa. Eli me on pakko määritellä se, että kaikki puhuisi samoista asioista, kun me puhutaan yhdellä samalla termillä. Me ollaan myös siinä, että me pitää luokitella dataa. Minkälaista dataa meillä on, mitä ominaisuuksia sillä datalla on. Me pitää myös ymmärtää se, että miten me hallitaan sitä dataa, eli data governance ja data management -mallit, ja sitten myös se arkkitehtuuri, että miten me hallitaan sitä meidän koko tietomassaa. Ja jos äsken viitattiin siihen tietovarantokäsitteeseen, niin se ei enää tarkoita sitä, että me voidaan katsoa meidän tietovarantoa vain yhdellä järjestelmällä. Järjestelmiä on 800, niitä on aika vaikea kuvata, niin on pakko katsoa niitä loogisemmissa kokonaisuuksissa. Ja jos me aletaan käyttää data-analytiikkaa, niin me pitää myös tietää, missä se data oikeasti sijaitsee. Ja me yritetään löytää myös, tunnistaa nämä masterdatat, mutta yrittää löytää myös yhteiset periaatteet, että millä periaatteella me voidaan jakaa dataa. Miten me jaetaan sitä kaupungin sisällä ja miten me jaetaan sitä kaupungin ulkopuolelle. Nyt jos tulee sitten yliopistolta tutkimuspyyntö, tutkimuslupahakemus, niin miten me saadaan se kaupungin data luvitettua niin, että se tutkija voi sen oikealla tavalla saada. Kun me lähdettiin tekemään datastrategiaa, niin yksi iso osa tätä työtä on myös tiedonhallintalain toimeenpano. Siellä on tiettyjä asioita, mitkä pitää määritellä, ja tiettyjä vastuita, ja me ei tämän niin kuin saada nämä suhteutettuna toisiinsa. Me ollaan tällä hetkellä kuvattu kaupungin tietovirtoja, että miten meillä kaupungilla data virtaa. Tosin tässäkin mennään järjestelmien välillä. Mutta me on myös yritetty tunnistamaan masterdatat ja ydintiedot, että mitä meillä ydintietoja on. Ja koska meillä on aika iso toimiala, meillä on tehty eri toimialoilla erityyppistä työtä valmiiksi. Että meillä on tiedolla johtamisen selvitystä, meillä on prosessien kuvaamista, arkkitehtuurikuvauksia eri tasoilla. Mutta sitten meillä on myös sovellusportfolioselvitystä, mitä voidaan yhdistää, mitä ei voida yhdistää, ja hirveä liuta kärkihankkeita, mitkä sitä dataa käyttää. Ja jotta me päästäisiin tässä niin kuin oikeasti eteenpäin, niin kuin hyödynnettyä se tiedonhallintalain mahdollisuudet, ja sitten meidän datan hyödyntäminen ja sen tulevaisuuden tarpeet siellä ihan palvelutasolla, niin me on pakko pystyä kuvaamaan ne prosessit paljon paremmin. Tiedonohjaussuunnitelmassa on jonkunnäköiset kuvaukset, mutta sitten siinä tuleekin se ongelma, miten ne linkittyy näihin muihin kuvauksiin. Miten ne yhdistyy tietojärjestelmäluetteloihin ja tietojärjestelmän kuvauksiin. Ja tämä on tiedonhallintamallissa aika oleellinen asia, tämä linkitys yhteen. Ja sitten tietovarantojen kuvaaminen on pakko saada tietää se, että missä meillä on mitä dataa. Miten me saadaan se tieto jaettua, jos me saadaan ylipäänsä sille lupaa jakaa sitä. Meillä on ongelmia myös tiedon jakamisessa meidän oma organisaation sisällä, kun meillä on 4 isoa toimialaa, meillä on eri rekisterinpitäjiä. Me ei voida aina yhden toimialan kanssa sisällä jakaa dataa prosessista riippuen. Niin, kun me joudutaan tämän tiedonhallintamallin takia kuvaamaan näitä asioita, me tehdään se sen pohjalta ja sen takia, että me voidaan oikeasti hyödyntää meidän digiprosesseja ja digikehitystä. Me voidaan oikeasti hyötyä siitä tiedonhallintalaista. Saadaan painoarvoa se työlle, mikä pitää joka tapauksessa tehdä. Meillä on myös tarkoitus saada data-analytiikka paljon voimakkaammin kaupungin toimintaa, jolloin me voidaan visualisoida ja simuloida tiettyjä toimintoja. Jos me tehdään päätös vaikka kaavoituksessa, me vaan simuloida 3D-mallilla, että miltä tämmöinen valinta näyttäisi tai tällainen valinta. Ja siinä me tarvitaan sen data ja datalähteet. Ja silloin me ollaan ihan täysin siinä tiedonhallintamallin ytimessä.
Ja nyt mä voisin antaa kysymyksiä minulle ja Elenalle. Kysymyksiä. Nyt teillä on tilaisuus. Vielä voitte tietysti puoli tuntia märehtiä ja palata loppukeskustelun aikana, mutta... Siellä löytyy yksi. Kysymys siitä, kun oli, että vastuut määritetään tämä tiedonhallintalain mukaiset vastuut, niin millä tasolla voitte kuvata tai onko suunnitelmissa, millä tasolla te kuvaatte? Ne vastuut ja onko ne työjärjestyksessä tai missä? Me kuvataan niitä kyllä. Ja tässä on hieman just keskustelu menossa, että millä tavalla ja millä tasolla, mutta meillähän on tietyt asiat jo määritelty aika selvästikin, että niin kuin tietosuoja on tietosuojavaltuutetulla se vastuu aika selvästi. Mutta kokonaisvastuu on kuitenkin koko kaupunkiorganisaation, mutta sitten ne osa-alueet pitää jakaa. Ja sitten tietoturvan puolella on tunnistettu niitä, että meillä ei ole sitä yhtä, joka vastaisi koko tietoturvakokonaisuudesta. Meillä on tietoturva-asiantuntija, joka vastaa tietoturvasta. Mutta niinku teknisestä tietoturvasta, tai eihän siitäkään itse asiassa vastaa tällä hetkellä, vaan hän kehittää sitä kokonaisuutta. Niin nämä pitää niinku jatkossa laittaa paremmin yhteen. Mutta ehkä kaikista vaikein osa-alue on sitten kuitenkin tässä se data- ja tietohallinnon vastuulla alueelle kuuluvia asioita, kuten rajapinnat ja tämmöiset asiat. Ja meillä ei ole sille ihan luonnollista omistajaa tällä hetkellä. Meillä on tämä organisaatio-uudistus just menossa, missä tullaan yhdistämään tietohallinto uudelle strategiaosastolle. Ja tässä tapauksessa me voidaan yrittää löytää sieltä se osastotaso vastuulliseksi, mutta meillä on myös menossa tiettyjä rekrytointeja, jotka pitää arvioida, että onko niillä rooli siinä vastuujaossa jatkossa, kuten tämmöinen rooli kuin Head of Data, jota me olemme just rekrytoimassa. Haluatko Elen täydentää? Ei, tavallaan... Et ehkä just se, että me tiedetään ne vastuut ja nyt pitää vaan löytää, että me ollaan näistä vastuista just jaettu, että meillä on niin kuin tiettyjä vastuuta, jotka liittyy asiakirjahallintoon ja asianhallintaan. Meillä on tietosuojaan liittyvät vastuut ja nämä kaksi on helppoja, koska niin kuin arkistotoimen asiakirjahallintoon tulee selkeät määrittelyt, tietosuojaan tulee tietosuojalainsäädännöstä selkeät vastuut, mutta mitkä ovat, niin kuin Pasi sanoi, niin nämä vastuualueet, jotka on paljon vaikeampia, koska se lakisääteinen perusta on vaikeampi löytää, niin tietoturva ja sitten nämä tietohallintotehtävät. Ja nämäkin jakautuu vielä organisaation sisällä sillä, että esimerkiksi tietoturvaan, niin on tätä teknistä tietoturvaa, sitten se osuu myös asiakirjahallintoon ja se osuu myös sitten kaupungin turvallisuuteen ja valmiuteen. Meillä on monia eri tasoja, jotka pitää nyt sovittaa yhteen. Lisää kysymyksiä, kommentteja. Mä olisin kysynyt ihan käytännön mallin, että kuinka usein teillä on sitten tietohallinnon ICT-puolen ja sitten asiakirjahallinnon välissä yhteistyötä, että onko se viikottaista vai käydäänkö sitä keskustelua ennen viikkoa sähköpostilla, miten te koordinoitte näitä yhteistyöjuttuja tai rajapintoja tässä teidän työssä? Se riippuu. Nyt me ollaan oltu niin kuin hyvin, hyvin läheisissä tekemissä tavallaan tietohallinnon kanssa ja voisin melkein sanoa, että me ollaan päivittäin asiasta riippuen ja vähintäänkin viikoittain. Et täällä oli just aiemmin Susannan puheenvuorossa oli se, että tietohallinto on ystävä, niin tietohallinto on ystävä ja sitten tietysti niin kuin muutostoimisto on myös ystävä, että muutoskin on meidän ystävämme. Niin se ehkä lähin niin kuin näkyy eniten ehkä hankkeessa ja sen kehitystyössä, missä se niin kuin linkittyy ehkä voimakkaammin tuohon tiedonhallinnan yksikön työhön tämä tietohallinto.
Ja jatkossa tästä tulee varmasti haasteita siinä mielessä, että jos me lähdetään hyödyntämään tekoälyä voimakkaammin ja me aiotaan niin kuin tehdä sitä päätöksenteon tukena sitä tekoälyn hyödyntämistä, missä vaiheessa siitä tulee niin kuin sit taas niitä asiakirjoja ja päätöksiä. Eli siinä pitää ihan oikeasti katsoa sit se asiakohta. Ja sitten etenkin, jos se koneäly oppii jatkuvasti, niin missä vaiheessa se aina ne päätöksentekoperusteethan muuttuu aina sitä mukaan, kun se tekoäly uudistuu. Niin siinä vaiheessa tulee myös taas lisädokumentaatio, joka pitää päästä heidän prosesseihinsa. Että tässä tulee kyllä jatkossa vaan lisääntyy tämä yhteistyö kyllä. Kiitos. Kiitos.